Science-Based Singing Technique-kurssi syntyi semmoisesta ajatuksesta, että vaikka meillä on alalla paljon erilaisia pedagogisia menetelmiä, toimintamalleja ja tietoa, niin se pääsy siihen vertaisarvioituun, tutkittuun tietoon lauluinstrumentista on silti edelleen aika haastavaa. Ja tämähän johtuu siitä, että se tieto on usein maksullisten linkkien takana, ja kun sä vihdoin pääsetkin siihen materiaaliin käsiksi, niin se on aika vaikea lukuista, jos ei sulla ole perusymmärrystä akustiikasta, akustiikan terminologiasta, lääketieteen terminologiasta. Tämä kurssi pohjautuu täysin näihin vertaisarvioituihin artikkeleihin. Kaikki se informaatio, mitä me siellä opetetaan, perustellaan lähdemerkitysti, jonka lisäksi me käytetään erilaisia menetelmiä, kuten akustista spektriä, havainnollistamaan näitä asioita. Paitsi omalla äänellämme, niin ihan sillä, että me nähdään se siellä spektrissä se ilmiö. Me opetellaan tällä kurssilla tämmöisiä asioita kuin erilaisia rekisterimääritelmiä, erilaisia resonanssistrategioita, erilaisia äänihuulten toiminnan teorioita. Tällä kurssilla me ei opeteta sulle, että miten sun kuuluisi laulaa. Me annetaan sulle työkaluja ja vaihtoehtoja, jotka ehkä auttaa sua tunnistamaan sitä, mitkä sun omat toimintamallit on, ja ehkä havainnollistamaan myös, mitä sun pitäisi muuttaa tai harjoitella, jotta sä pystyisit saavuttamaan sun tavoitteita. Paitsi että tämä kurssi on suunnattu laulajille, niin tämä on suunnattu myös laulupedagogeille. Me ollaan saatu tosi paljon palautetta laulunopettajilta, että käytyään tämän kurssin he on kokenut, että heillä on huomattavasti laajempi sanavarasto ja työkalupakki ohjata erilaisia asioita. Että ne samat asiat, mihin ennen on ollut vain oma ääniesimerkki tai mielikuvia, niin ne osaa nyt selittää tosi paljon syvällisemmin. Osaa selittää, mistä on kysymys siinä akustisessa ilmiössä, kun ääni vaikka kääntyy tai peittyy. Tämä kurssi kestää 3 kuukautta, joka me ollaan todettu, että se on edelleen todella lyhyt aika näiden asioiden omaksumiseen. Mutta pointti ei olekaan siinä, että sä tulet valmiiksi laulajaksi tai saat täyden ymmärryksen näistä asioista sen kurssin aikana, vaan että sä tulet tietoiseksi niistä asioista. Ja sä pystyt ehkä jatkossa käyttämään sitä tietoa hyväksesi.